tuot avaamasko joku porukka? Ei ne vielä avaa. Kyllä noi tuolla tajuu nyt odottaa, että ne pelaa 12, me pelataan 14, niin meillä on etu ja oikeus. Totta. Eli kun me avattiin isommalta väylältä ja ne pelaa meidän perässä, niin me saadaan lyödä. Ne pelaa meidän perässä. Kyllä, hyvä. Ei oo mitään hätää. Eli sä voit nyt miettiä, mihin sä lyöt. No ei, mulla on kyllä ihan selvä. Mä lyön tonne noin tosta. Joo. Kuvaa. Ota kriini tyhjenee, niin sit voit huitaa sitä.